No niin, joo, katoaksi tästä terve. Katsotaanhan ne. Ei vaan nyt alkaisi taas satamaan, kun pitäisi lähteä ajelle. Siinä tästä Lasada tuomassa paketteja. Mullekin toi tänään tunnin ajomatka. Ajovideo tiedossa. Joo, kyllä huomaa, että taimaalaisen sunnuntai vapaapäivä. Siinäkin on joku puisto kautta joku tommonen, missä pääsee käveleen. Niin aivan täynnä parkkipaikka. Siellä oli Toyota jäänyt odottelemaan parkkipaikkaa. Mikä se on? Rihrasha. Tiedän nyt, että neuvoksi Google Mapsin mun reiti väärinpäin. Tein sellaisen suunnitellun reitin itselleni Google Mapsissa ja musta tuntuu nyt, että mennään väärään suuntaan. Mitsubishiin löyty Evo-tyylinen pakoputki. Mä en sitä tiedä, vaikka se olisi ollut Evo 3. Semmoinenkin olisi ihan makia. Täällä on kyllä näitä liikenneympyröitä. Jossain video puhui siitä, että Taimaassa kun niitä ei oo pahemmin. Siellä olisi vaikka mitään osteltavaa. Ilmalämpöpumppu. Ei tainnut kyllä olla ihan. On varmaan niitä seinäpuhaltimia pelkästään. Joo, otetaan tuo määrän päästä sitten. Hieman näyttää uhkaavalta nuo sadepilvet tossa. Noo, se on semmoista. Sitä kastuu. Onneksi on koettu jo toi, että nykyinen reppu on veden kestävä. Musta vaan laittaa se vetöketju tonne reunaan. Mut niin oli tossa parkkipaikalla oli semmonen. Otin siitä valokuva. Luvat on niinku pysäköinti, niin miten ne hoitaa tuolla meillä se. Autoille varsinkin, niin lyödään semmonen iso ketju vanteesta ja siihen lukko ja sehän tekee tietenkin tuhoja, kun sille lähdet ajamaan ja sit lappu oveet, 2 000 sakkoa tai siis maksettavaa. Matkalla seiskalla hakemassa vesipulla. Sitähän ei voi koskaan kotota ottaa, vaikka se olisi kuin siinä vieressä. Aina pitää pysähtyä. Mut joo. Eli ei tuu pelkkää ajovideoa. Coca-Cola ainakin. En tiedä mitä meinaa, mutta joku voi kertoa, jos Taimaalta osaa. Joo, tossa on joku vaara-alue. Olisi varmaan voinut ajaa vähän pitemmällekin. Täytyy
muokata kuvaa silleen, ettei näe ennen kuin on perillä. Toivottavasti mikrofoni taas pelittää. On kyllä luottamu. Ja sauhuista on pääsemät kohtaa Sero. Tilasi itselleni nikotiinipusseja Ruotsista. Se on jännä täällä, että nikotiinipussit maksaa enemmän täällä. Siis keskivertohinta varmaan 200-230 patia, kun röökiaski on 70 patia. Siinä on yksi syy. Mut joo, tässä junarata ihan vieressä. Reilun tunnin ajomatka. Tuolla on roskis, jos ottaa tumpin sinne. Olisin sitä nähtävästi voinut ajaa tänne pitemmälle. Mutta niin, mennään tähän reunalle. Tässä on naru, koska se merkitsee, että vaara-alue on siinä. Ja mistäs kohtaa mä haluan näyttää? No voihan mä monestakin kohtaa. Tää tuli vaan silleen Googlen kautta mulle, että saattaisit olla kiinnostunut. Se on kyllä oikeasti hyvä, että Google ehdottaa tällaisia. Tossahan se olisi äsken jo voinut näyttää. Siellä on fantaa ja leluja annettu Buddhalle. Täällähän on porukka mennyt selkeästi tonnekin narun läheisyyteen. Mut joo, kana. Siitä sit voisin alkaa näyttää, niin tää oli se, minkä takia mä halusin tulla tänne. Tää oli Grand Canyon Johnbury vai Grand Canyon Pattaya. Sitten toi joku kysyi multa silloin jossain videossa, että miksi mä käytän 360 kameraa. Syy on tässä. Mä voin tehdä tän ihan rauhassa ja pitää kameraa paikalla. Mut sit mä pystyn kääntämään sen tonne vaikka taikkupariskuntaan tai maisemaan tai tehdä sellaisen maapallo. Ja sitten loppujen lopuksi niin itse käytän tuota kalasilmää siihen kuvaamiseen, koska se näyttää paljon laajemmin. Ainoastaanhan tässä on nämä kuolleet kulmat. Eli tuossa on se kuollut kulma. Tietenkin, että tämä kuolleessa kulmassa on tämä selfie-tikku. Ja siis voin mä sen peruskameranakin näyttää tässä nytte, että mikä ero sillä on. Et toki se vääristää siellä reunalla, mutta kun ei mua haittaa se. Se ei haittaa mua. Mä tykkään vaan, että se kuva on erittäin laaja. Harkittiin silloin sitä Instan 360 GoPron näköistä. Sillähän saa myöskin tämän samaa. Mutta se osoittautui semmoiseksi, että siinä tarvii olla selfie-etikuut erilaiset ja tämän tällaista. Tää on ollut kiva tää kokonsa vuoksi. Ja enemmähän se on ihmisillä, mitä mä oon ymmärtänyt, niin ihmiset katsoo videoita äänellä. Että 720p laatu saa olla, kunhan ääni on kunnossa. Saa olla huonompikin, jos ääni on kunnossa. Mut kukaan ei kato 4K-laatua, kun ääni on suoraan, kun joku puhuisi ammeesta murorasiasta, rapistelee sitä pussia siinä samalla. Mut joo, pistetään kumminkin. Mut se oli joo, siihen vastaus.
sitten oli tää erittäin pitkä kommentti. Voisi sanoa, että VR toi tavaraliikenne. Mut joo. Päätikö koira haukkuu? Ei lähtenyt. Mut tämmönen joo. Siellä rakennetaankin jotain, en tiedä mitä. Mut yks mä muuten pyöräavaimen? Sehän tästä vielä puuttuisi. Sitten odotetaan hetken aikaa, mä otan valokuva. Koska se on helpompi puhelimella ottaa se valokuva. Kuin se, että kopioisi. Pojat tullut polkupyörillä. Mut niin, katsotaan se toi kuva. Sitten oli se tosi tosi pitkä kommentti, 1, 2, 3 asiat. Joo. Tää tarvii laittaa tohon se kummelin meemikuva. Se on vähän niinku vastauksena siihen kolmanteen. Se on tää perinteinen suomalainen tyyli, että ei tarvitse auttaa. Ai, loppuukin tohon. No voi hitsi. Olis senkin voinut nyt vähän muuten. Se on niinku vähän sarkasmilla siihen, että tykkään tehdä itse kanavaa eteenpäin. Toki suunnitelmia on. Katsotaan, jos ne joskus toteutuis. Niitä mä oon suunnitellut, tai oikeastaan puhunut suomalaisen kaverin kanssa tyylipäivästä 1, kun on Taimaassa ollut. Mut joo, pistetään linkki tosta, missä tää paikka nyt on. Eli kumminkin. Ihan siisti. Itse en tuohon reunalle mene. Tosta mä voin näyttää, että jos hitsisaumaa hepaattu reunoilta, niin en mene nojaamaan. Itsesuojeluvaisto vielä on, vaikka tankokin ja pattajat tuolla liikenteessä ja sun muualla. Mut joo, aikas tummaa pilveä, mut ei oo tullut semmonen joku yksi pisara tai kaksi. Saanko mä mun repusta ton juotava? Eli tämmönen vitamiini juotava. 7 mallia tietenkin. Mistä tuo koira tonne meni jo? Tää ihmet. No tosta oli varmaan. Siellä kuuluu taas se lintu. Toivottavasti se kuuluu tuohon mikrofoniin. Mut niin. Sori, nyt vähän heiluu varmasti kamera. Mut joo, en ajatellut tässä pelkästään. Sitten oli toinen missä mun... Niin, tääkin oli myös muuten. Eikö tää oli Google-ehdotus, sitten oli toi toinen. Se oli silloin ekalla Bangkokin reissulla, huomasi. Silloin halusin siellä käydä muuten. Ei mulla sitten ollut aikaa siihen. Mut ihan komiat maisemat. Tää tuo vähän niinku mieleen, kun Hankasalmella silloin oli joskus biitsi. Siellä oli semmonen kivilouhos ja se oli just semmonen, että toi vettä ja sun muuta tällaista. Onks toi se
Honda mie. Voisi olla meinaako. Sillä on sama tuo putki, joka kanssa jutteli tuo katsastuksessa sillä. Poika katso vakavissaan mua. Mut joo. Saapahan sitten siitäkin. Mut mennään sillä. Joo, etupyörä pitää kyllä vaihtaa. Se ei enää meinaa vetisellä asfaltilla edes pitää. Mutta joo. Toivottavasti ei sada. Mä vieläkin painotan sitä. Mut en meinaa jättää enää ajamatta sinne, koska se on ihan tossa vieressä. Kotia on pitempi matka. Ja katsotaan. Jatketaan siitä. Voi voi! Nyt kävi... Nyt kävi kyllä hotoksit. Ei se mitään, täytyy ajaa uusi lenkki. Kävi silleen, että en painanut nauhoita. No, mä tosta uskalla vähän se ajaa vastavirtaa. Mut joo, kokeillaan tällaista uudenlaista systeemiä. Halusin sen kyllä tohon taakse. Mut mä olin vahingossa kiristänyt lukot liian tiukalla. Kävi kyllä vanha-aikaiset, että voisin sitä rekordiakin painaa tietenkin. Nyt sit saattaa vähän heilua se kuva, kun toi alkaa olla niin pitkä toi varsi ja sit puhutaan kitkapuristuksesta vaan tossa kameratelineen. Joo, tällä sillalla mun piti silloin käydä jo toi Bangkokin reissulla. En käynyt vaan, koska toi... Ei vaan niinku ajattelin se, että mä kerkeen. Ja mä oon ihan tossa melkein vierestä mennyt. Joo, täällä on aika paljon näitä taimaalaisia parkissa. Mikä ettei täällä varmaan aika viileekin. Mut... Täällä on... Oliks tässä kaks näitä parkkipaikkaosuuksia? Ja voi sitä tolleen perinteisesti heittää tohonkin. Niin, ja sit näen tossa vasta videolla, että mitä vaikuttaa toi naarmulinssis nyt. Tipautin tossa, kun halusin tohon taakse laittaa tota kameraa. Niin tipautin sit kameran suoraan tosta penkiltä asfaltilla. Aina pitäis laittaa ne silikonisuojat paikalleen silloin, kun lopettaa huusaamisen niin sanotusti. Ei vaan jaksanut. Nyt on linssissä selkeä jälki. Toivoin, että lähteekö pyyhkäseen paidalla. Ei. Mulla on 2 vuotta muistaakseni maailmanlaajuinen takuu tolla ja toi yksi ekstra vuosi Suomeen.
Eli 3 vuotta. Tää ping-ping ääntä mä oon ihmetellyt tossa. Mut toivotaan nyt, että tosta jotain kuulee, mitä mä puhun. Mä testaan nyt ekaa kertaa tätä vastaanotinta Lavanderin kanssa. Eli tuolla kypärämikrofonilla. Niin, toivotaan, että sit nyt kuuluu. Jos ei kuulu, niin sit täytyy vaan pistää vaikka musiikkia. Hei, sit jos jotain kiinnostaa, että tällaisia itse soitettuja kitarajuttuja. Ei ole itse tehty biisejä, Rammsteinin biisejä suurimmaksi osaksi, mutta itse soittaa kitaran siinä. Niin, yritetään. Tossa on se kanava. Lupasin mainita, hän on yksi seuraajista myöskin. Mut tässä on jo tää toinen parkkipaikka ja nyt meinaa varjot alkaa satamaan. Täällä on sitten ihan ruokakojua ja eikö toi tyyli, että hätää vilkut, niin silloin tapahtuu jotain, eli edessä on joku jarrutus. Tai hän hakee parkkipaikkaa. Tai jostain jotain. Hän katsoo juuri sillä hetkellä navigaattorista, minne hänen tarvitsisi mennä. Tai sitten painattomat miehet nousee istumaan sun lavalle. Ja joo, nähtävästi alkaa nyt satamaan. Ei se mitään. Tän kartasta tarvii katsoa, että kuinka pitkä tää silta oli. Sataa. Voi voi! Ei se mitään. Ei oo ekaa kerta kun ajelee ja sataa. Mennään tonne. Pysähdetään jonnekin tänne. Lampu alle voisi tietenkin ihan näkisi jotain, että ottaa tuo kamera takas tuohon omalle paikalle. Siinähän se. Sitten olisi 1 tunti 8 minuuttia ajamista vielä takaisin. Mutta joo, semmonen silta siellä. Se oli ajovideo kyllä, mutta vähän erilainen. Ei kai. Katsotaan, jos matkavaaraa tapahtuu jotain. Jos ei, hei, kiitos, että oot katsonut video. Muista pistää seurantaa. Hyvää vauhtia on tullut taas seuraajia. Mennään uusiin koitoksiin kohde. Ja ei mitään muuta. Hotoksi kattelee taas. Kuten kamerasta näkee, niin kyllähän se sitten alkoi satamaan. Ei voi pitää. Vielä olisi 40 kilometriä paahdettavaa. Mä oon ihmetellyt, kun ihmiset ajaa täällä, niin heti hiljenee vauhti, kun vettä alkaa tippua niin pisaraa, niin autot hiljentää kanssa. Se kyllä toki voi olla, ettei kaikilla ole noin pyyhkiet ihan kunnossa. Että
sitten nyt itse Suomessakin, niin siinä hetkessä muisti aina, kun vettä tuli, että tarvittiin suu sinne pyyhkiä, mutta muistiko sitä sen jälkeen? Talvella sitten tietenkin. Varovaisemmin pitää mennä mutkiin, kun tuo eturengas ei pidä oikein tolleen. Eilen huomasin, kun tommosessa märällä asfaltilla meni, niin alkoi, ei vaan niinku käänny. Sitten, että jos kallistaa, niin pitoa ei oo. Eiköhän se nyt siinä sen ihan hetken aikaa vielä meni. Katsellut siihen, että jos ottais sen, siinä on 110.77 muistaakseni. Niin miettinyt, että ottais se 120, mikä näistä kuuluukin olla. Ei kai siinä, niin mennään niillä taas.